mun katsojat, tota mun on ihan pakko näyttää teille tämmönen taideteos, minkä mä tein tuossa tietokoneella. Mä ajattelin, että mä kerron teille tämmösen tarinan tästä taideteoksesta, elikkä Saanatan rakastuu lahjakkaaseen ja rikkaaseen graafikkoon. Tämä meni silleen, että Saanatanilla oli se sen niinku se vaatefirma, jossa tehtiin tämmösiä Saanatan signature-vaatteita. Ja sitten jossain vaiheessa Saanatan rupesi etsimään sinne tämmöistä graafikkoa. Ja sitten se löysi semmoisen graafikon, joka oli ollut töissä niinku Versaatsella ja muualla. Ja sitten se niinku kysyi siltä, että minkälaista palkkaa se odottaa niinku tällaisesta työstä. Saanatan kysyi siltä graafikolta, että minkälaista palkkaa sä odottaisit tästä työstä, jos sä tulisit meille töihin. Ja sitten se oli jotain semmoista, että no jotakin 20 tonnia ehkä kuukaudessa, että miltä se kuulostaisi. Sitten sanotaan sille, no en mä kyllä oikein tiedä, että olisiko meillä sen vertaa, mutta jos sanotaan, että 5 tonnia. Ja sitten se on sille, no okei, kyllähän se kuulostaa ihan hyvältä, mulla on tuossa muutenkin vähän kaikenlaista hommaa. Oot sä sinkku, Saanatan? No onhan mä sinkku, joo, ja sit tosiaan siitä lähtee semmonen, ne menee syömään, ja sit sen jälkeen ne kattoo toisiaan silmiin, ja sit ne rakastuu, ja sit siinä käy kaikkea tällaista, ja sit ne jossain vaiheessa lähtee lantsarotteelle. Mut joo, kiitos, että katselit.